Tänään me kilpaillaan. Mä kelmutan sut eka, sit mä kerron. Tilatkaa muuten kanava. Ylihuomenna olisi tarkoitus tehdä tämmönen Fortnite-striimi. Tässä pyörii meidän vanha striimi. 5K laikkeja, niin me tehdään. Ja laittakaa kellot päälle. Video joka päivä kello 16, reikä. Eli meillä on Elmo Kelmu. Tarkoitus on siis sitoa kädet, raajat, koko mies. Mulla on GoPro päässä, mun silmät näyttää hyvältä. Mistä aloitin? Tehdäänpä kato sitä isimahaa vähän jemmaa. Jumala, timmi. Onks tässä pitää järkeä? Ei. Mitä sä ajattelit tehdä, kun sun kädet on muuten? Oi! Mä niin isot haukset, että tulee sitten läpi. Ja ennen kuin kukaan Jonne kommentoi, että onks meidän tylsää karanteenissa, niin kyllä vähän. Me vaan näytetään teille, mitä tekin voitte tehdä karanteenissa, kun te olette himassa. Te voitte sitoa kaverinne tai äitinne tai kissanne tai jotain. Aika kissalle huolta. Aha. Noin. No, no. Voitele mun leipä. No mitä helvetissä? Mene sinne keittiön. Tee mulle kurkkuleipä. Ai oikeas? Aines osat on tossa. Niin kuinka monta leipää herralla saisi olla? Pistä yksi. Tuli kolme. Miks ne olemas? Tästä tulee ongelmallista. Vedät sä voiveitsellä kurkkuun? Voisitko nyt vähän syvemmälle mennä? Mut mä haluaisin semmosia pieniä viipaleita. No sä saat pieniä viipaleita. Esinahka taakse. Jos se on sulla noin vaivalloista, niin itse hakeisin voittoa. Hei, en mä käytä voita niin paljon kuin sinä. Musta ihan rauhassa. Mä nyt ihan hirveen hyvin pysty määrittelemään sitä voin määrää. Sitä tulee sen verran kun tulee. Meillä on tosta yhdestä videosta hiiraloukkuja käyttämättä. Niin mä ajattelin, että mä voisin yllättää Roopan kohta. Mitä? Mitä jos kissa ja hiiri? Shit! Hammas pesulle haisuli. No. Mä oikein näet tulee mun hammasta. Oho! On mennyt vaan! Seuraavaksi haetaan kokista ja mentoseja. Tuttu haaste. Katsotaan miten ranniston suu kestää, jos sinne kaataa tuotteita. En tiedä miksi ne oli aika. Mulla on niin jäätävä kuuma tällä hetkellä. Oli pakko tulla vähän lämmittelee. Tai no viilettelee tälle parvekkeelle. Täällä on tullut muuten luntakin. Nyt se tuo kuvailee jo valmis. Hei! Mulla olisi tällainen yllätys. Miksi? Mä en nyt kaipaa yhtään lisää yllätyksiä. Selältäen makaamaan tohon. Onks tää tätä? Joo, selältäen kotona. Meillä on nyt tylsää kotona, niin näitä tulee kokista, avaa suu, appose auki. Noin. Tapahtuu siinä mitään? Eikä tapahdu mitään. No penaa siinä. Täältä pesee lisää. No. Tapulainen mies herra Aurajoesta. Tää on vähän niinku tämmönen rangaistus nyt, kun mä joudun olla siellä parvekkeella karanteenissa, niin nyt sä... Mitäs teille kuuluu? Kohtaisi kuunnella jotain bängerimusiikkia tai jotain niinku tähän taustalle. Kun... No. On hemmetin vaikea painaa. No pistit jotain hyvää musaa sieltä. Oho. Yeah. Näyttäisin keskari jos voisin, mutta kun en voi. Yllätys! Anni tänne vettelää sitä. Täällä on vaan reikä jostain.
Sä oot pelleillyt ihan riittävästi mun kustannuksella tänään. Näyttäisikö se taas keskari, jos on? Näyttäisin erittäin paljon keskari.